you've come to the kingdom for such a time as this. So I will go to the king against the law, and if I perish, I perish. Hei, tervetuloa. Ihana nähdä teitä kaikkia. Voidaanko me nousta heti yhdessä seisomaan? Eiks vaan? Nyt on ihan superhyvä päivä ylistää Jumalaa. Come on. Heti mä haluan rohkaista, että tästä ekasta hetkestä eteenpäin jotenkin nostetaan meidän odotukset Jumalan tasolle, koska kun hän on huoneessa, niin ei ole mitään, mitä ei voisi tapahtua. Paitsi pahat asiat, mutta hyviä juttuja. There is revival right here and now. There is a fresh wind, and I can hear the sound. Something truly wonderful is happening. There is a difference inside of me, more than a feeling. And this is a prophecy. Something really powerful is happening. Hey. Darkness bow down to the day. Mountains get out of my way. Breaking out of yesterday. I got a new thing coming. Tell this giant in my face, you're not greater than my faith. Best believe me when I say I got a new thing coming. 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 There's an anointing to destroy the yoke, to tell every stronghold, and you gotta let me go. Something really powerful is happening. There is a freedom that I have never known. Out of the shadows into the overflow. Something really powerful is happening. Come on. Darkness bow down to the
heavy with rain, and it looks like Jesus, he's headed our way. Mä haluan lukea teille kohta yhden raamatun paikan. Musta tuntuu, että joka viikko kun mä oon tullut tänä vuonna tänne seurakuntaan, niin mä oon vaan tuntenut, kokenut sen valtavan kaipuun ja janon Jumalan puoleen tässä huoneessa. Ja tiedättekö, Raamatussa sanotaan, että kun minun kansani, jota kutsutaan minun nimelläni, nöyrtyy ja rukoilee ja etsii minun kasvojani ja kääntyy pahoilta teiltään, niin minä kuulen taivaassa, annan anteeksi sen synnit ja teen sen maan jälleen terveeksi. Silmäni ovat avoinna ja korvani kuuntelevat tarkoin rukouksia tässä paikassa. Ja mä toivon, että tänään kun me ollaan tultu tänne yhteen etsimään Jeesusta, sä et ole sattumalta tässä paikassa. Mä oon vakuuttunut siitä, että Jumalalla on jotain meille. Ja kun me aletaan ylistää, niin käännytään kaikella, mitä meissä on, koko meidän sydämestä Jeesuksen puoleen. Koska on lupaus, että kun me tehdään niin hän kohtaa meitä. On lupaus siitä, että hän kääntyy meidän puoleen, kun me yhdessä Jumalan kansana, Jumalan seurakuntana etsitään häntä. Joten mä toivon, että nyt tässä, kun me aletaan kohta laulaa How Great is Our God, niin itse asiassa sä voit vaikka heti sulkea sun silmät, jos me voitais yhdessä seurakuntana korottaa meidän kädet Jumalan puoleen. Sun ei ole pakko, kenenkään ei ole pakko. Mut yhdessä nojautuu seurakuntana Jumalan puoleen. We can just close our eyes, we can just lift up our hands. And with all our hearts turn to God and praise Him. How great and how great is our God. And sing with me, how great is our God. We enthrone you, how we sing, how great is our God. How great is our God, and how great is our God. Sing with me, how great is our God, and always sing how great, just how great is our God. Jesus, we turn to you with our whole heart, and how great is our God. Sing
sano sydämestä how great. How great is our God. Know with me how great is our God. And always see how great and how great is our God. Jeesus, tänään tässä paikassa me kruunataan sut meidän ylistyksellä. Me kruunataan sut meidän palvonnalla. Sä oot kuningasten kuningas. Sun nimi on yli kaikkien nimien maan päällä. Yksin sä, Jeesus, ansaitset kaiken kunnian. Me nojaudutaan sun puoleen seurakuntana. Me etitään sua ja me uskotaan, että kun me tehdään niin me löydetään sut. Me ollaan jo löydetty sut. Jeesus, sä oot jo tullut meidän luokse. Ja me ei anneta minkään seistä sen tiellä, kun me palvotaan sua. How great is our God, and know with me how great is our God, and always see how great is our God. How great is our God. How great is our God. Sing with me how great is our God. And all will see how great is our Elän hetkiä varten, kun läsnäolosi tunnen. Muut äänet vaimenee, vain sua kuuntelen. Viivyn lunasi, saat mun huomioihin. En mistään paitsi jää, sydämeni kaipaa enemmän. Mä kaipaan lähemmäksi sua.
ansaitset kaiken. Oot arvollinen, oot arvollinen, Jeesus. Sä ansaitset kaiken, oot arvollinen. Sä oot arvollinen Jeesus, arvollinen Jeesus. Korotettu oot taivaassa, kirkkauteesi valtaamaan. Nimesi on yli kaiken, yksin sun on kunnia. Korotettu oot taivaassa, kirkkauteesi valtaamaan. Nimesi on yli kaiken, yksin sun on kunnia. Korotettu oot taivaassa, kirkkauteesi valtaamaan. Nimesi on yli kaiken, yksin sun on kunnia. Korotettu oot taivaassa, kirkkauteesi valtaamaan. Nimesi on yli kaiken, yksin sun on kunnia. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että Pyhän Hengen kautta sä oot läsnä tässä paikassa. Kiitos Jeesus, että me saadaan olla sun nimessä koolla tänään. Mä kiitän sua Jeesus siitä, mitä sä oot tehnyt meidän puolesta, että sä oot antanut itsesi, jotta meillä saisi olla elämää, jotta me saadaan lähestyä sua Herra. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan ottaa tää hetki, ottaa tää sunnuntai-tilaisuus ja kääntää meidän katseet Isä sun puoleen, niin kuin sä kehotat sun sanassa, että älkää ajatelko sitä, mitä on maan päällä, vaan sitä, mikä on taivaassa. Ja Jeesus, tässä hetkessä niin me halutaan nostaa meidän katseet meidän ympäröivistä asioista, meidän olosuhteista, ehkä meidän elämän haasteista ja muista asioista, mitä saattaa pyöriä meidän mielessä, meidän olosuhteista ja nostaa meidän katse sinne, missä sä oot Jeesus. Nostaa meidän katset suhun Jeesus. Kiitos Jeesus, että me saadaan täyttää meidän mieltä sillä, kuka sä olet. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot jo kuollut ristillä. Kiitos siitä Jeesus, että sä oot jo voittanut kuoleman vallan. Kiitos siitä, että sä oot Jeesus jo voittaja. Kiitos, että tohon me saadaan nostaa meidän mieli, meidän katse. Me saadaan täyttyä sillä, kuka sä Jeesus oot, Herra. Mä rukoilen, että sä voisit Jeesus antaa meille uutta ilmestystä siitä, ehkä laajempaa, ehkä syvempää ilmestystä siitä, kuka sä Jeesus oot. Kiitos, että me saadaan olla sun nimessä koolla. Kiitos, että me saadaan kohdata sua, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Hei, mulla on täällä iso pinkka rukousaiheita ja kiitosaiheita. Täällä joku kiittää eilisestä Fila Sistersistä. Come on, täällä oli talo täynnä upeita naisia.
Se on iso kiitosaihe. Joku kiittää uudesta työstä ja 4 viikon lomasta, ai että. Sitten joku kiittää siitä, että lapset on oppinut lähestymään Jumalaa. Ja nämä on upeita merkkejä siitä, kuinka Jumala toimii meidän keskuudessa. Ja mä uskon, että me saadaan olla rohkaistuneita näistä asioista, että Jumala avaa työpaikkoja ja Jumala liikkuu meidän keskuudessa ja on työssä tässä paikassa. Mutta mulla on myös iso pinkka täällä tosiaan rukousaiheita ja joku pyytää työn puolesta rukousta, parantumista, energiaa, jaksamista, ystävien pelastusta, addiktioiden puolesta, että ne vois loppua, että vois vapautua niistä. Niin tää on hetki, missä me saadaan koko seurakuntana rukoilla, joten siellä missä sä oot, sä voit yhtyä tähän rukoukseen ja rukoilla myöskin niiden rukousaiheiden puolesta, mitä ehkä näissä lopuissa ei vielä ole tai mitä sä kannat. Niin otetaan hetki, rukoillaan yhdessä seurakuntana. Kiitos rakas Jeesus, että sä tiedät myöskin nämä asiat, mitä näissä papereissa on. Kiitos, että sä näet jokaisen rukousaiheen, mitä kaikilla sydämillä täällä on tässä huoneessa, tässä paikassa. Kiitos, että sun sanan mukaan, niin kuin sä kehotat, että tulkaa mun puoleen rukoille, anoa ja kiittää. Kiitos siitä, että me saadaan tänään olla tossa mielessä koolla, että me saadaan tuoda nämä asiat rukoillen, anoin ja myös kiitoksella sun eteen, Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä oot tehnyt ja Herra, mä rukoillaan, että sä voisit liikkua näiden tilanteiden keskuudessa ja että meillä saisi olla rauha meidän sydämessä, että me saadaan ottaa nämä asiat ja laittaa sun jalkojen juureen. Kiitos siitä, Jeesus, että sä oot kaikkien voimien, kaikkien auktoriteettien, kaikkien yläpuolella tässä maailmassa. Kiitos Jeesus siitä, että sun nimessä on voima. Ja kiitos, että sun nimessä me saadaan rukoilla ja asettaa jokainen rukousaihe sun jalkojen juureen, Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot voimallinen. Amen. Rukoillaan. Ei kun ylistetäänkö vielä? Ylistetään vielä. Yes! Annetaan isot aplodit Jeesukselle. Come on. Kiitos myös meidän upealle tiimille. Aivan huikeita työtä. Nämä tyypit täällä palvelee menemään. Mutta hei, tervetuloa seurakuntaan. Onpa ihana nähdä teitä kaikkia tänään. Lämpimästi tervetuloa Filalle. Ennen kuin sä istuudut alas, niin otetaan pieni hetki. 1 minute of mingle. Moikka sun vierustoveria. Jos et vielä tunne, niin kysy, hei, mikä sun nimi on? Yes. Minuutti meni nopeasti. Aika menee nopeasti, kun on hauskaa. Eiks niin? Ihanaa puheensorinaa. Tätä saadaan jatkaa. Tilaisuuden jälkeen yläkerrassa, kahviassa on itse asiassa kaikenlaista jotain hyvää syötävää luultavasti löytyy, joten kannattaa kipitellä sinne ja jatkaa keskusteluja siellä.
Mutta tosiaan lämpimästi tervetuloa Filalle ja Filan sunnuntaihin. Ihana, että oot täällä. Myöskin lämpimästi tervetuloa, jos oot vierailemassa tai ensimmäistä kertaa. Niin isosti tervetuloa. Ihana, että sä oot täällä ja toivotaan, että sulla voisi olla oikein tervetullut olo. And warm welcome also to everyone that speaks English rather than Finnish maybe. You're welcome here and we love that you're part of our church. And we do have a translation available for you, so all the instructions are up on the screen. And if you need any help, you can go and chat with our team at the back. But welcome to church for you as well. Awesome to have you here. Yes. Hei, meillä on erityinen sunnuntai tänään. Ja tässä kohtaa voisinkin pyytää mun upean kollegan Petter Kohosen tänne, niin hän voi kertoa tästä lisää. Mutta annetaan Petterille iso käsi. Kiitos Pilvi. Meillä on yksi mun suosikkihetkestä tänään ja se on lasten ja perheen siunaus. Ja meillä on etuoikossa, että Benjamin ja Sarita ja heidän komia poika on täällä. Niin anna heille lämpimät onnittelut ja aplodit, kun ne tulee lavalle. Me täällä Filalla, meillä ei ole lasten kastetta. Me uskotaan, että kaste on oma päätös. Mutta me halutaan siunata jokaista perhettä, jokaista lasta, koska se on lahja taivaalta. Ja täällä meillä on Nathanael. Onpa sä komia tänään. Tyylikkäät luuritkin päässä. Onko ne komeat? Tykkäänsä niistä? Joo. Ne näyttää hyvältä. Sä voit pitää ne. Jeesus sanoi, että sallikaa lasten tulla mun luokse. Niin just näin. Pitää tutkia. Kyllä, juuri näin. Mutta eiköhän me seurakunnan kotamme käsiä heitä kohti ja siunataan koko perhettä. Ja mä haluan myös, että siunataan myös laajempaa perhettä. Mulla on itse 3 vuotta, mä tiedän, että tarvii välillä tukea muiltakin. Niin siunasta koko suurelle perheille. Kiitos Jeesus, että sä siunaat Benjamin ja Sarita ja Nathanaelia. Kiitos tästä lahjasta, joka hän on heidän perheelle. Kiitos, että sä annat heille voimia ja viisautta vanhempana. Sä annat, että Nathanael saisi kasvaa ja olla terveenä siitä sun suojelusta. Kiitos, että sä oot heidän mukanaan. Ja mä pyydän myös, että he sais kaikki se tuki, mikä ne tarvitsee. Sä siunat heidän taloutta, siunat heidän lähiympäristöä, että on oikea paikalla, missä voi kasvattaa perhettä yhdessä. Kiitos, me saadaan siunata koko seurakunnan voimin. Sun nimessä rukoilemme. Amen. Me halutaan myös antaa lasten raamattu tässä teille. Ja haluan kiitos ja onnittelut vielä kerran. Tässä annan eteenpäin Pilville jatkamaan. Yes. Hei, onnittelut vielä. Ihana, että olette osa meidän seurakuntaperhettä ja ihana, että olette täällä. Eikö se ole ihana? Annetaan vielä isot aplodit tälle perheelle. Nämä on yhtä ihan mun favorite hetkiä, kun saa olla eri sukupolvia täällä edustettuina. Niin love that. Siellä vielä pieni high five. Näin se menee. Ai että. Mutta hei, seuraavaksi saadaankin kääntää meidän katseet screenille ja katsoa, mitä siellä tapahtuu. Hi guys, I cannot wait to get back to Finland. Looking forward to a great weekend, and God's gonna bless us with incredible revelation regarding how to live in the new covenant, how to apply
the incredible grace of God and how to live in His continual forgiveness. You know what? I am so full of fresh revelation from God for you. Can't wait. So I'm really, really excited to be with you. So we'll see you soon. In Jesus' name, amen. Amen. Sellaiset videoterveiset. Huhtikuun eka viikonloppu, 4-5. huhtikuuta, se on perjantai-ilta ja lauantai-päivä, kun me saadaan tulla tänne Filalle yhteen koko seurakuntana. Ja meillä on tämmönen Life Weekend. Joten muun muassa tämä äijä ja totta kai kaikki me ja paljon muita tulee olemaan paikan päällä. Hän oli Ray Bevan ja hän on pastori ja meidän seurakunnan aika pitkäaikainen ystävä jo. Hän on vieraillut täällä aikaisemmin useampi vuosi sitten, mutta hän tulee puhumaan muun muassa siellä. Ja Ray on upea Jumalan mies. Hän tulee puhumaan muun muassa armosta. Se on hänen yksi semmoinen niin kuin main aihe, mistä hän rakastaa puhua ja josta hänellä on Jumala antanut iso ilmestyksen. Ja, uskon, että siitä tulee hieno viikonloppu nimensä mukaan, toivottavasti täynnä elämää. Siellä tulee olemaan vähän tällaisia eri sessioita, jotka keskittyy niin kuin elämään eri osa-alueisiin, mahdollisesti talouteen, mielenterveyteen, kaikki tämmöisiä eri aiheita, jotta me voitaisiin kukoistaa meidän elämässä ja elää niin kuin kokonaisvaltaisesti tervettä elämää, unohtamatta tietysti Jumalan armoa ja Jeesusta. Joten Life Weekend huhtikuun alussa. Ilmoittautuminen avautuu ensi viikolla, mutta sä voit jo nyt merkata ton ajankohdan sun kalenteriin. Eli huhtikuun, tsekkaa vielä, että mä sanon 4. ja 5. huhtikuuta, eli perjantai-ilta, lauantai-päivä ja sitten toki sunnuntaina vielä Filan sunnuntai, niin saadaan silloin tulla yhteen koko seurakuntana. Tää on yksi tämmönen kevään kohokohdista. Sitten siitä muutama viikon päästä pääsiäinen, mutta sitä ennen niin Life Weekend. Ja siellä myöskin tulee olemaan mukana meidän The Way-opetuslapseuskoulu ja koko seurakunta. Ja myöskin, jos olet vierailemassa, niin säkin olet tervetullut. Ketä vaan, ketä kiinnostaa tutustua lisää Filaan tai ehkä tämä tematiikka ja nämä aiheet kiinnostaa sua, niin lämpimästi tervetuloa. Mutta pidä silmällä meidän somekanavia ja nettisivuja, niin laitetaan sinne ilmoittautumislinkkiä ja lisätietoja pian. Mutta lämpimästi tervetuloa sinne mukaan. Ja ennen vielä, kun mä päästän tosiaan Petterin tänne lavalle, hän tulee jakamaan meille Jumalan sanaa tänään. Petter on upea Jumalan mies. Odotan sitä innolla, mitä hän tulee jakamaan tänään. Niin muutama tuleva asia tämän Life Weekendin lisäksi. Eli tulevalla viikolla maanantaina, eli siis huomenna, aika menee nopeasti, saadaan tulla yhteen tänne The Wayhin, eli meidän opetuslapseuskouluun kello 17.30. Onko täällä ketään, jotka on The Wayssa mukana? Yes, come on. Huomenna nähdään. Ja keskiviikkona meillä on täällä seniorien kokoontuminen. Eikö se ole ihanaa sukupolvia? Seniorit kokoontuu täällä kello 13 ja sitten illalla vielä meidän Connect-ryhmät. Ja Fila Youth perjantaina. Eli kaikenlaista tapahtuu. Toivottavasti sä oot messissä. Ja tsekkaan, ettei mitään unohdu. Ei, kyllä siinä taisi olla kaikki. Mutta joo, seuraavaksi Petter tulee puhumaan, mutta sitä ennen taas yksi video. Ja sen jälkeen tervetuloa Petter. Seurakunta, jonka näemme, on Jeesus-keskeinen yhteisö, jonne kaikki ovat tervetulleita ja joka tunnetaan hengentäyteisistä, elämäniloa täynnä olevista ihmisistä. Seurakunta, jonka tunnusmerkkinä on armo, jossa jokaista rakastetaan ja tuetaan menestyksekkääseen elämään kaikilla elämän osa-alueilla. Tervehenkinen, raamatullinen, vaikutusvaltainen, jatkuvasti kasvava seurakunta kaupunkimme sykkeessä. Nykyaikainen ja energinen seurakunta, joka tunnetaan sen syvästä ylistyksestä, rukouksen ilmapiiristä sekä luottamuksesta Jumalaan. Seurakunta, joka elää todeksi tehtävänsä saavuttaa ihmisiä Kristuksen sanomalla, niin kotikaupungissa kuin maailmalla. A church expressing God's love, forgiveness and hope for the world through Christ-like lives. Seurakunta, joka auttaa huonompiosaisia seisomalla köyhien rinnalla
ja ottamalla kantaa oikeudenmukaisuuden puolesta. Seurakunta, joka opetuslapseuttaa uuden hengellisten johtajien sukupolven ja lähettää heidät vaikuttajiksi yhteiskunnan kaikille osa-alueille sekä perustamaan Jeesus-keskeisiä seurakuntia ympäri Eurooppaa ja koko maailmaa. Katsotaan, tämä aina riski, että toimi. Kiitos Harri, kiitos tiimille, annetaan kaikille meidän vapautukselle isot uploadit. Vähän jännitystä pitää olla, että ei aina testaa kaikkia tekniikkaa ennen kuin lähtee puhumaan. Onko teillä hyvä olla? Meillä on hyvä sunnuntai. Mä näin, että saattaa olla laskeuspullia sunnuntaikokouksen jälkeenkin. Oi. Mä tuin hyppäämään aika suoraan puheeseen tänään. Meillä on teemana Jeesus on. Tutustutaan, kuka Jeesus persona on ja ketä me oikeasti seurataan Jeesuksen seuraajina. Ja jos sä et vielä seuraa Jeesusta, mä sanon, että tervetuloa, oo oma itteesi. Jeesuksellakin oli iso porukka, joka ei tuntenut ja vielä ihan tiennyt, kuka hän on, mutta ne sai seurata häntä silti ja tutustua häneen. Niin meillä on myös tilaa sille täällä meidän seurakunnassa, niin lämpimästi tervetuloa. Mä haluan aloittaa kertomuksella isästä ja pojasta. Ja niiden nimi oli Dick Hoyt, isä, ja poika oli Richard. Kun poika syntyi, niin hän syntyi niin, että napanuora oli kaulan ympärillä. Ja hän ei saanut oikein happea ja aika pian todettiin, että hän oli vakava aivovamma siitä syystä. Ja todettiin, että hän ei luultavasti puhumaan eikä kävelemään. Kun poika oli 11 vuotta, istui rullatuolissa, niin isä lähti Tufsin yliopistoon ja heidän konetekniikan osastolle ja pyysi, että voisitteko tehdä vehjeen, jolla poika voisi kommunikoida meidän kanssa. Ne vaan totesi, että ei hän edes ymmärrä yhtään mitään, että ei hänellä ole aivokapasiteettia, tuskin liikuttaa päätäkään. Niin isä oli silleen, että mä en ole ihan samaa mieltä, että kertokaa hänelle vitsi. Niin ne pohti hetken, sitten nämä tutkijat kertoi pojalleen vitsi ja Pooro nauroi heti. Hän tajusi täsmälleen, mitä ne sanoi. Joten ne lähti rakentamaan näppäimistöä, jolla poika pystyi kommunikoimaan vaivollisesti ainoalla ruumiinosalla, millä hänellä oli päällään. Pystyi kirjoittamaan muutaman sanan. Siitä meni jonkun aikaa ja oli kisat, tämmöiset charity-juoksukisat, eli siellä oli tapana, siis oli tavoite tukea toista nuorta miestä, joka on halvaantunut. Juoksemalla ne keräs rahaa hänelle. Ja poika alkoi kirjoittamaan sillä näppäimistöllä, isä, mä haluan juosta. Isä oli silloin 40-vuotiainen omalla sanalla läski maha. Mutta hän otti sanat, että jos haluat juosta, niin juostaan. Ja hän jotenkin pärjäsi työntäen poikaansa ympäri sitä rataa ja tuli maaliin. Silloin poika sanoi sanoja, jotka muutti tämän isän koko maailmaa. Isä, kun juostiin, en tuntenut olevani halvaantunut. Tämä sytytti jotain sisään sydämessään. Niin hän alkoi juosta, hän alkoi treenaamaan. Ja monta vuotta sen jälkeen niin oli juhlahetki ja siellä haastateltiin isää, niin hän oli juossut yli 200 triatlonia, 85 maratonia, josta paras aika oli 2,5 tuntia, missä hän oli vetänyt, kantanut ja työntänyt poikaansa.
Kaikki ylisti sitä isää, että miten mahtava isä sä oot. Mutta isä oli silleen, että ei. Tiedätkö, miten mahtava mun poika on? Hän on mun innostuksen aihe. Hän on mun rohkeus. Hän on saanut mut muuttumaan tällä tavalla. Kun katsotaan historiaa, niin mielletään, että niillä, joilla on valta, niillä, joilla on voimaa, ne muuttaa historiaa. Mutta Jeesus, hän on periaatteessa ihan tuntematon tyyppi siellä jossain Juudeassa. Me tuskin muistetaan, kuka nuo keisarit oli, mitä nuo filosofit oli siellä samaan aikaan. Mutta Jeesus, ehkä me tunnetaan, mutta sen nimi me tiedetään. Jeesus ei kirjoittanut kirjaa, silti hänestä on kirjoittanut vaikka kuinka paljon kirjoja. Hänellä ei ole armeijaa, silti hänen valtakunnassa on kaikilla maailmalla. Ja jostakin syystä Jeesus käytti heikkoja näyttääkseen, kuinka iso hän on. Ja välillä se on vaikeaa ymmärtää, miten Jumala haluaa käyttää niitä, jotka muut ei näe arvoa. Missä muut ei näe arvoa. Tai ei se meissä. Miten Jumala haluaa käyttää minua tällä tavalla. Mutta Jumala on meidän lähellä. Ja meidän pitää ymmärtää paremmin, mikä oli se tehtävä, mitä Jeesus julisti, että hän tuli tekemään. Jos me ymmärrämme paremmin sen, niin me ei koeta sopeuttaa Jeesusta meidän maailmaan, vaan voimme kasvaa hänen maailmansa. Rukoillaanko yhdessä? Kiitos Jeesus, että sä pystyt käyttämään heikkoa näyttämään, kuinka suuri sä oot. Kiitos, sä näet, missä me olemme heikkoja. Kiitos, sä haluat puhua meille tänään. Näyttämään, kuka sä oot, ketä me seuraamme. Että voimme koko sydämellä voimalla seurata sua. Amen. Mä tuun hyppäämään Luukkaan evankeliumin lukuun 4. Ja ennen kuin aletaan lukea, niin tilanne on semmoinen. Jeesus on just aloittamassa hänen palvelutyöhöntään. Hän on käynyt kasteella, Johanneksen kastajan kautta, saanut Pyhä Henki on voimattanut hänet ja hän on mennyt aavikkoon. Siellä häntä on koeteltu ja sitten hän on palannut takaisin Galileaan ja nyt hän palaa itse kotikaupunkinsa. Ja siinä hän menee synagogaan, mikä on heidän tapansa. Hän menee lauantaina luultavasti, anteeksi. Hän menee synagogaan. Ja hypätään suoraan siihen Luukan evankeliumin 4 ja 16. Jeesus tuli Nasaretiin, missä hän oli kasvanut. Hän meni sapattina tapansa mukaan synagogaan. Hän nousi lukemaan ja hänelle ojennettiin profeetta Jesajan kirja. Hän avasi kirjakäärön ja löysi sen kohdan, jossa sanotaan: Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut, hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran riemuvuotta. Kun me kuulemme tämän kappaleen, niin jos me vähän ollaan oltu seurakunnassa tai muualla, niin kun me luetaan tätä Jesajan, profeetan lausuntoja, niin heti mietitään Jeesusta. Mutta ne, jotka kuunteli tässä Jeesusta, niin ne kuunteli jotain muuta. Ne kuunteli Jesajan kirjoituksia. Ne kuuli, että tässä on meidän tuleva Messias. Joku, joka on tulossa. Jeesus itse asiassa heti sanoi, että hän laittaa ton kiinni, ton kohdan,
ja sanoi, että tämä on nyt täytetty. Te kuulla sen, että tämä nyt kohta on täytetty. Ja ne ihmetteli sitä. Ja mitä oikeasti Jeesus siellä sanoi? Mitä ne kuuli, nuo alkuperäiset kuulijat, kun Jeesus tästä puhui? Mennään ihan niin kuin kohta kohdaan läpi ja sitten mä tuun viemään tämän, mitä tämä tarkoittaa meille. Herran henki on ylläni, hän asetti minut kuninkaaksi. Tämä on toinen versio, tämä on myöskin Herran henki on ylläni, sillä hän on voidellut minut. Tämä on, toinen on UT 2020 käännös ja tämä toinen on 92. Mutta mä haluan pysähtyä siihen, että hän on voideltu. Se ei välttämättä tarkoita niin paljon meille, mutta oli vain erityisiä ihmisiä, jotka voideltiin. Ja itse asiassa hebreaksi se on hyvin lähellä, kun voidellaan. Se on niin kuin mesh, joka on tosi lähellä messiasta. Siitä sanaa meidän sana messias. Ja kreikaksi se on Kristos, eli Kristus. Jeesus oli voideltu. Ja ne, jotka voideltiin, olivat yleensä papisto, kuninkaat tai profeetat. Ne on saanut taivalta tai Jumalalta valtuutuksen tekemään jonkun tehtävän. Niin Jeesus sanoi, että mä oon voideltu tähän tehtävään. Mä oon voideltu tähän tehtävään. Jumala on antanut mut tämän voiman tähän tehtävään. Sitten hän etenee, että hän on lähettänyt minut. Lähettänyt mitä tekemään? Hän on lähettänyt ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman. Tämä hyvä sanoma, se on evangelium kreikaksi. Puhuu siitä, että se on hyvät uutiset. Ja mitä tapahtuu, puhutaan myös Jesaissa toisessa paikassa, miten kauniit on ne jalat, jotka tuo hyviä uutisia. Siis jalat, jotka juoksee, ei välttämättä ole niin kauniita, kun siellä on kauheasti mutaa ja muuta, mutta mitä ne kantaa. Se on kaunista, koska yleensä tuo hyviä uutisia, että jokin on muuttunut. Taistelu voitettiin. Jotain tapahtui ja siitä syystä kaikki on muuttunut. Jeesus tuli tuomaan hyvän sanoman. Ja kenelle? Köyhille. Mitä se tarkoittaa? Kuka nämä köyhät on? Voidaan Raamatussa lukea, että Jumala on köyhien puolustaja. Ja kun puhutaan köyhistä tässä kontekstista, niin ei puhuta vaan sosioekonomisesta tilanteesta, vaan puhutaan paljon laajemmin. Puhutaan siitä, että on jostakin syystä vähän ei mene niin hyvin, on jotenkin eristäytynyt, niin jopa tässä kontekstissa jopa rikkaat oli köyhiä. Ei kaikki, mutta esim. Sakkeus, kun Jeesus kutsui Sakkeuksen, hän oli köyhä, hän oli tullin vartija, hän vei rahaa, mutta siitä syystä kaikki vihas häntä. Hän oli köyhä. Hän oli eristäytynyt muista. Hän oli joutunut jotenkin ulkopuolelle. Niin Jeesus tuli Jumala on voimattanut hänet, että hän toisi hyvän sanoman köyhille, heikoille, naisille ja lapsille. Kaikki, jotka ovat ulkopuolella. Ja meidän pitää muistaa, että ihmisarvo, jota me nyt käsitetään, joka on tavallista meille, ei ollut tavallista silloin. Juutalaisilla oli ymmärrys, että kaikki ollaan luotu Jumalan kuvaksi. Mutta silti esimerkiksi naiset ja lapset, ne ei ollut niin tärkeitä. Ne oli kuitenkin jonkinlainen arvojärjestys. Ja vielä pakanapuolella kreikkalaisen roomalaisessa oli vieläkin kauheampaa. Siellä ei mietitty ollenkaan ihmisarvoa. Samalla tavalla kuin me mietitään nyt. Se ei tarkoita sillä, että jotkut ei välittänyt, mutta heidän maailmanjärjestyksessä ei ollut ihmisarvoa.
Heikolla ei ollut mitään merkitystä. Jeesus sanoi, että mä tuun tuomaan hyvän sanoman köyhille, heikoille, niillä, joilla ei ole asemaa. Mä tuun julistamaan vangituille vapautusta. Juutalaiset, niillä on tämmöinen konsepti kuin sekä, että ne pääsi Egyptistä vapaaksi. Niillä oli myös semmoinen, kun heitä vietiin, heillä on hyvin tuoreessa muistissa vielä, vaikka se on monta 100 vuotta, oli, että heitä oli viety koko kansana pois Babyloniaan, Assyriaan. Heiltä oli viety pois maasta. Sieltä, mistä kaikki lupaukset oli. Siinä maassa, mihin Jumala oli kutsunut heitä, heillä oli viety pois. He eli vankeina siellä. Ne ei ollut siinä, missä ne uskoi, että ne vois elää. Jeesus tulee, että mä tuun tuomaan vangituille vapautusta. Sokeille näkönsä saamista. Ne, jotka ei näe tulevaisuutta. Ne, jotka ei näe fyysisesti. Heille mä tuon näköä. Heille mä tuon näköä. Ja julistamaan Herran riemuvuotta. Riemuvuosi, mikä se oli? Se oli kerran 50 vuodessa annettiin velkoja anteeksi. Mitä se tarkoitti, että sai velat anteeksi? Oli mahdollisuus yrittää uudelleen. Mahdollisuus yrittää uudelleen. Rakentaa uutta tulevaisuutta. Ja tässä Jeesus julistaa, että mä tulin. Herra on mut voidellut. Anna ei mulla se oikea sana. Mä en löydä tänään suomeksi mitään. Voideltu ja antanut mulle voimaa tekemään tätä tehtävää. Välillä se suomenruotsalainen on vaikea, kun sanat menee sekaisin. Mutta antakaa mulle armoa. Kiitos. Mulla on tuki täällä. Hyvä tietää. Hän on mulle hyvä sanoman. Ja mä toin sen köyhille. Kaikille, jotka on jotenkin ulkopuolella. Mulle tää on tosi rohkaisevaa, koska mäkin en ole aina köyhä, mutta mulla on kyllä alueita mun elämässä, missä mä tiedän, että mä oon köyhä. Missä mä tarvitsen Jeesusta. Tarvitsen hänen hyvää sanomaa mun elämään. Hän on tullut julistamaan vangille vapautusta. Mä oon aika varma, kun tämä iso porukka, niin jokainen meistä varmasti taistelee jonkun kanssa, mistä haluttaisiin päästä irti. Ja Jeesus tulee sanoa, että mä tuun julistamaan sulle vapautta. En tuomitsemaan sulle, vaan julistamaan sulle vapautta. Ja sokeille näköisen saamista. Onko kellään täällä ollut semmoinen fiilis, että mä en ihan näe, minne pitäisi mennä. Mulle ei ole jaksamista nähdä nyt, mitä pitäisi tehdä. Tai mitä. Onko kellään koskaan ollut semmoinen fiilis? Mullakin on ollut semmoinen fiilis. Ja hän tulee tuomaan sokeille näköä. Ja julistamaan Herran riemuvuotta. Se kaikki se velkataakka, onko se sitten rahallisesti tai ehkä henkisesti me kannetaan kauheanlaisia taakkoja. Ehkä ei se ole meidän omia taakkoja, ehkä se on joku muun taakka. Jeesus sanoi, että mä haluan tulla vapauttamaan sut tosta taakasta. Ja rakennetaan jotain uutta yhdessä. Jeesus puhui, että te kaikki synnin taakattomat, tulkaa minulle. Tulkaa rakentamaan jotain uutta mun kanssa. Astu mun vapauteen. Sitten tästä hetkestä lähtien, mä tulen vielä kertomaan toinen puolisko tästä kertomuksesta, mutta kun me luetaan eteenpäin evankeliumia, näemme kuinka Jeesus alkoi tekemään näitä juttuja. Jeesus lähti tekemään Jeesus-juttuja.
Hän jeesusteli, todellakin. Hän jeesusteli, hän kävi ja sokeat sai näkönsä. On Luukan 18 luvussa, niin nähdään, kun yksi kerjäläinen huutaa Jeesus apua, hän kohtaa hänet. Antaa näkönsä takaisin. Eikä vaan anna näkönsä takaisin, vaan myöskin sanottaisiin, että älä tee syntiä enää, mee vapaana. Nähdään, kuinka hän kohtaa Sakkeuksen. Tämä meidän rikas köyhä. Hän täysin niin kuin tavallaan yhteiskunnan rajamaalla, ei ollut ihan ystäviä, ei kukaan oikein halua hänen kanssa tekemisessä ollenkaan. Jeesus näki hänet. Hän sanoi Sakkeuksella, joka on puussa, siellä vähän katsomassa, että olisiko tämä Jeesus joltakin hyvä tyyppi, voinko mä seurata häntä, että mä näen sut, tuu alas, mä tuun syömään sun luo. Ja yksi nimike Jeesukselle, joka muut heitti hänestä, että hän oli syntisten ystävä. Kun kaikki muut pelkäs olla niiden kanssa yhteydessä, koska silloin heidän maine menisi huonommaksi. Siellä Jumalan poika, kaikista pyhistä pyhin, astui niiden viereen. Sanoi, että oot vapaa. Älä tee syntiä enää. Oot terve. Mitä sä haluat, mä teen sun puolesta? Hän kohtasi heitä. Hän kohtasi heitä. Ja tämä ei jäänyt siihen. Siinä kun muut Rooman valtakunta ja muut mahtipelaajat pelasivat sitä iso lautapeliä siihen aikaa, siis vähän joukkoja sinne tänne, niin Jeesuksen seurakunta otti maata. Ne valtaisi maata, mutta ei valloin, ei väkivalloin, vaan ne jatkoi Jeesuksen työtä. Ja voimme lukea historiasta monta kohtaa, milloin ihmiset ihmetytti, että mitä täällä tapahtuu, mitä nämä tyypit tekevät, mitä nämä kristityt Jeesuksen tien seuraajat, sitä heitä kutsuttiin, mitä ne tekee. Esim. Oli Markus Aurelius, yksi keisari, gladiaattorit, sekin jo toinen juttu, ei ollut tähän storyin, mutta hän pelkästään tuli rutto Roomaan ja siinä luetaan, että jopa 5000 ihmistä kuoli päivittäin. Ja ne pelkäsivät sitä ihan kauheasti, koska ne ei ymmärtänyt sitä, niin ne vaan ne jätti heidän rakkaamaan, jätti heidän perheet, oli jotain niin kuin symptomeita ja muuta oireita, ne vaan jätti heitä ja lähti menemään. Ja tämä sama rutto tuli myös Kreikkaan. Ja se, mikä ihmetytti heitä, koska kristityt ei juostu pois. Ne ei vaan pitänyt huolta omistaan, vaan ne näki ne muut heikot. Oman hengen riskillä ne alkoi pitää huolta kaikista. Ne kohtasivat ne köyhät, jotka oli heitetty ulos. Julistamaan hyvän sanoman, että Jeesus rakastaakin heitä. Piti neistä huolta. Ja jopa yksi toinen kohta, missä yksi keisari, se nuuhteli heidän omia papistoja, koska sillä oli ongelma kristityön kanssa, koska muut kaikki ne alkoi kääntyä kristityksi, koska se oli sellainen ongelma, koska ne piti huolta ihmisistä. Hän sanoi heidän papista, että teidänkin pitäisi pitää jotain hyvää tekeväisyyttä. Mutta nämä Jeesuksen seuraat, ei väkivalloin, toivomalla hyvällä sanomaa, tuli julistamaan vapautta, Jeesuksen terveyttä, Jeesuksen esimerkillä. Mutta tämä on hyvä juttu, eikö näin? Näin me pitäisi tehdä. Mutta me katsotaan ulkos ikkunasta, katsotaan somea, katsotaan uutisia, niin meillä on aika paljon työtä vielä.
Mikä estää, että Jumalan valtakunta saisi jatkuu tällä tavalla kaikkialla, missä me ollaan? Luetaan toinen puolisko. Luukkaan evankeliumi 4:22 eteenpäin. Kaikki kiitteli häntä, ihmetteli niitä armon sanoja, jotka hänen huuliltaan lähti. Eli ensin on silleen, että hei, hyvät sanomat, siistiä. Sitten kuitenkin he sanovat, että eikö toi ole Joosefin poika? Eli no, eikö se ollut se pikku vekara just äsken? Nyt se sanoo tämmöisiä. Jeesus sanoi heille, kohta te kaiket te tarjotte minulle sananlaskua. Lääkäri, paranna itseäsi. Ja te sanotte, tee täälläkin omassa kaupungissa kaikkea sitä, mitä sinun kerrotaan tehneen Kapernaumissa. Ja hän jatkoi, totisesti kukaan ei ole profeetta omalla maallaan. Uskokaa minua, Israelissa oli monta leskeä Elian aikaan, silloin kun taivas ei antanut vettä 3,5 vuoteen. Ja maahan tuli kova nälänhätä. Silti Elia ei lähetetty heidän luokseen, vaan Sidonin maahan, Sarpatissa asuvan leskivaimon luo. Samoin Israelissa oli monta spitaalista profeettaa Elisan jälkeen, mutta yhtäkään heistä ei puhdistettu, ainoastaan Naaman, joka oli syyrialainen. Tämän kuullessaan kaikki, jotka ovat synagogassa, joutuivat raivon valtaan. He ryntäsivät paikalta, ajoivat Jeesuksen ulos kaupungista ja veivät hänet jyrkänteelle syöstäkseen hänet sieltä alas. Kaupunki oli näet rakennettu vuorelle, mutta Jeesus kulki väkijoukon halki ja jatkoi matkaansa. Hänen kotikaupunginsa, niin ensin on silleen, että siistiä, että sä sanot tätä. Mahtavaa. Kunhan sä nyt ensin teet sen mulle. Minä ensin. Sä teit sen, mä kuulin tätä Kapernaumissa, sä teit sen vähän meilläkin. Ja ne koitti sopeuttaa tai muokata Jumalan valtakuntaa heidän kontekstiin vaan. Ne koitti pienentää kaikkea mitä suurta, mitä Jeesus voisi tehdä, vaan omalle itsekyydelleen. Tee se mulle vaan, tee se mulle vaan. Ja Jeesus kertoo esimerkkiä esimerkin jälkeen, kun Jumala on tehnyt suurempia muutoksia. Hän ei pelännyt tehdä työtä jo pakanallisten kanssa, silloin vanhassa testamentissa. Ja siellä, missä ne, jolla on nälkä Jumala kohti, siellä hän liikkuu. Ei ne, joilla on status. Se ei liikuta Jumalan sydäntä, mutta ne, jotka on nöyriä, jotka etsii Jumalaa. Siellä hän liikkuu. Ja meillä on aina vaarana, että me totutaan. Me totutaan, että ollaan Jeesuksen kanssa. Mutta me ei anneta hänen muokata meidän sydäntä. Me ei anneta, että me mietitään, että mitä tämä on mulle hyödyksi. Kun se suurempi haaste on, että saako Jumala tosiaankin valtaa sun koko sydäntä? Saako Jumala työstää meitä niin kuin tämä poika sai muokata isän elämää? Poika, joka tuskin pystyi liikuttamaan muuta kuin päätään, sai valtaa isän sydäntä. Mä siis pyytää bändiä tulla lavalle. Rakkaus, Jumalan rakkaus. Hän rakastaa meitä, mutta se ei rajoitu vaan sinuun. Ei rajoitu vaan minuun. Ja hän haluaa kutsua meitä mukaan julistamaan hänen valtakuntansa. Niin kuin hän oli syntisten ystävä, niin mekin kohdattaisiin ne, jotka on ulkopuolella.
Se on niin tuttu jae Johannes 3:16. Niin Jumala rakasti maailmaa. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vai saisi iankaikkisen elämän. Mä toivon, että tämä sanoma olisi semmoinen, että se on sekä haaste että kutsu. Koska tavallaan me ollaan kaikki köyhiä. Roomalaisessa kirjassa sanoo 3:23 sanoo, 22. Kaikki ovat samassa asemassa, sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta. Nostako seisomaan? Jos sä et tunne Jeesusta, niin mä haluan sanoa niin kuin alussa, että tervetuloa oppii tuntemaan viikolta toiseen, päivästä toiseen, kuka Jeesus on. Mä haluan myös antaa haasteen tänään. Mä uskon, että moni meistä tänään täällä seuraa Jeesusta ja me halutaan seurata Jeesusta. Me haluamme julistaa sitä hänen sanomansa ja että vangitut tulisi vapaaksi. Köyhille ilosanomaa. Riemuvuotta. Me halutaan julistaa koko meidän sydämellä. Samanaikaisesti, kun me ollaan yksin, me tiedostetaan, me tiedetään, että on alueita meidän elämässä, missä me ei olla annettu vielä hänen valtakuntansa ottaa tilaa. Kun Pietari oli kieltänyt Jeesuksen, tai että hän tunsi Jeesuksen, niin hän kohtasi Jeesuksen rannalla. Jeesus kysyi häneltä 3 kertaa, että rakastatko minua? Ja kun Pietari viimeinen 3. kerran sanoi, että totta kai sä tiedät, että minä rakastan sinua. Jeesus vastaa hänelle, että nuorena sidoit itse vyösi ja kuulit minne halusit. Vanha joudut levittämään kätisi ja toinen sitoo sinut vyöllä ja vie sinut paikkaan, jonne ettei tahdo. Toki Jeesus tässä voidaan tietää lukea, että hän kirjoitti siitä, miten Pietari käy läpi juuri hän. Mutta tämä sama kaiku, mitä kuullaan Jetsamenen puutarhassa, että ei minun tahtoni, vaan sinun. Jeesuskin taisteli, että en mä halua tehdä tätä. En mä antaa tätä aluetta. Eikä se osa mun seksuaalisuudesta. Mä en halua antaa tätä. Ehkä mä haluaisin pitää tämän suhteen, vaikka mä tiedän, että se ei tee mulle hyvää. Ehkä mä luen näitä juttuja, joka mä tiedän, että mä oon jopa vähän kiinni ja addiktoitunut tähän juttuun. Mä en ihan halua, että sä tuut tuolle alueelle. Tää on kutsu. Sun tahtos ei minun. Jos me halutaan nähdä, että Jumalan valtakunta saisi laskeutua tähän kaupunkiin, voimme tehdä sen omissa voimissaan tai antautumalla Jeesukselle antaa hänen rakkaustyöstään meidän kautta. Niin jos sulla on
voidaan sulkea meidän silmät, niin sulla on alue, mikä sä haluat, että sä tiedät, että mä oon vangittu tällä alueella. Tämä on alue, missä mä tiedän, että mä oon sokea, mä tarvin näköä. Mä tarvin tähän sun työ mun elämään ensin, jotta mä voin rakastaa muita samalla tavalla. Mä tarvin vapautta. Jos sä oot täällä ja haluat rukoilla mun kanssa, niin annetaan se yhdessä Jumalalle tässä hetkessä. Julistetaan yhdessä hänen vapautta sun elämän yllä. Jos sä täällä voit nostaa vaan sun käden lyhyesti. Rukoilla yhdessä. Kiitos, mä näen sun käden. Mä näen sun käden. Kiitos Pyhä Henki, että sä kosketat just tässä paikassa. Ja me vaan sanotaan, että tuu koko mun elämään. Me antaudutaan kokonaan sulle. Kosketa mua tällä alueella. Siellä, missä mä tiedän, että mä en ole antanut sitä sulle. Tuu ja kosketa. Vapauta. Kiitos Pyhä Henki, sä teet sun työtä just nyt. Jeesus tietää, mitä kipua on. Jesaja 53:3, että hän oli ylen katsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava. Jota näkemästä kaikki kasvanat peittävät, halveksittu, jota jo emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Meidän kipumme hän säilytti päällänsä. Me pidimme hänet rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän oli haavoitettu meidän rikkomusten tähden ja runneltu meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistu oli hänen päälläänsä, että meillä rauha olisi ja hänen haavassa kautta me olisimme parantunut. Sulle on rauha. Jumala julistaa rauhaa sulle. Ennen kuin mennään ylistyksiin, mä haluan vielä rukoilla. Jos sä oot täällä tänään, sä et vielä tunne Jeesusta. Jos sä tiedät, että mä haluan ottaa ensimmäisen askeleen ja lähteä seuraamaan häneltä. Jeesus rakastaa sua. Ja tuun lyhyesti vaan pyytämään sut nostamaan kädemme. Me voimme pitää meidän silmät vielä kerran suljettua ja anneta yksityisyyttä muille. Sä voit vaan rukoilla, jos sä et usko, vaan sä voit olla tässä hetkessä, vaan antaa tämän hetken Jumalalle. Että mä tuun laskemaan 3, mä tuun 3 ja sä voit nostaa sun käden. Vaan merkiksi se mulle Jumalalle, niin mä tiedän kenen kanssa mä rukoillaan. 1. Elämä Jeesuksen kanssa on paras mahdollinen matka. 2. Raamatussa lukee, että hän seisoo oven ulkolla ja koputtaa. Jos me päästämään sisään, hän tulla viettämään aikaa meidän kanssa, jakamaan meidän elämän kanssa. Hän on kaikki meidän syntimme kantanut. Hän haluaa, että sä pääset vapaaksi, kun sä otat hänet Herrana vastaan sun elämässä. 3. Sä voit nostaa sun käden, jos et tee tätä. Kiitos, mä näen sun käden. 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 Onko muita? Kiitos, mä näen sun käden. Rukoillaan koko seurakuntana yhdessä. Jeesus, mä tuun sun eteen. Jeesus, mä tuun sun eteen. Tuu Herraksi mun elämään. Tuu Herraksi mun elämään. Mä haluan seurata sua. Mä
haluan seurata sua. Kiitos, että otit kaikki mun synnit. Kiitos, että sä otit kaikki mun synnit. Ja mä saan astua sun vapauteen. Ja mä saan astua sun vapauteen. Kiitos, sä haluat jakaa elämää mun kanssa. Kiitos, että sä haluat jakaa elämää mun kanssa. Ja mä saan olla sun lapsi. Ja mä saan olla sun lapsi. Elää sun armossa joka päivä. Elää sun armossa joka päivä. Sanottiin yhdessä amen. Amen. Ylistetään yhdessä. Ota tää hetki Jumalan kanssa. Sä oot pelastajana täällä. Isän sydämen ääni, sua vaan tarvitaan. Sä oot parantajana läsnä. Voimassa sun hengen, sua me tarvitaan. Kun sun nimes mainitaan, kahlet katkeaa. Tiedän kaiken muuttuu saat. Jeesus, kun sun nimes kuiskaat vaan, myrsky katoaa. Kun sun nimes mainitaan, sä oot varustajana läsnä. Kaiken mitä mä tarvin, Jeesus aina tuo. Täällä teet ihmeitä ilman määrää. Kaikki mihin sä kosket, nousee elämään. Kun sun nimes mainitaan, kahlet katkeaa. Tiedän kaiken muuttuu saat. Jeesus, kun sun nimes kuiskaat vaan, niin myrsky katoaa. Kun sun nimes mainitaan. Oot voimani, mun ankuri aina, et petä milloinkaan. Oot toivoni, oot pelahtaja, Emmanuel. Oot voimani, mun ankuri aina, et petä milloinkaan. Oot toivoni, oot vapahtaja, Emmanuel. Oot voimani, mun ankuri aina, et petä milloinkaan. Oot toivoni, oot vapahtaja, Emmanuel. Oot voimani, mun ankuri aina, et petä milloinkaan. Oot toivoni, oot vapahtaja, kun sun nimes mainitaan, kahlet katkeaa. Tiedän kaiken muuttuu saat. Jeesus, kun sun nimes kuiskaat vaan, niin myrsky katoaa. Kun sun nimes mainitaan, kun sun nimes mainitaan, kahlet katkeaa. Tiedän kaiken muuttuu saat. Jeesus, kun sun nimes
niin myrsky katoaa, kun sun nimes mainitaan. Iso kiitos Petter upeasta sanomasta. Annetaanko isot aplodit? Mun mielestä jotenkin tosi kaunis, mutta myöskin haastava. Ja toi ajatus, että yritetäänkö me mahduttaa Jumala meidän maailmaan, meidän ajatuksiin, vai annetaanko me hänelle itse asiassa se Jumalan paikka, että hän itse asiassa kertoo meille, mistä asiassa on kyse, ja annetaanko me hänen tehdä työtä meidän elämässä. Joten kiitos Petter, oli upea sanoma. Ja haluan myöskin onnitella teitä, jotka nostitte kädet ja teitte ton päätöksen tänään. Paras päätös, mitä sä voit tehdä sun elämässä, ja aivan loistavaa, että sä oot ottanut ton askeleen tänään. Ja me haluttaisiin mielellään tutustua suhun, joten meillä tulee olemaan täällä tilaisuuden lopussa tässä lavan edessä niin tiimiä, jotka haluaisi mielellään tutustua suhun, antaa sulle lahjaksi Raamattu ja auttaa sua eri tavoin tässä matkalla Jeesuksen kanssa eteenpäin. Joten tuu ihmeessä moikkaamaan, ellei joku meidän tiimistä tuu lähestymään sua. Ja muutenkin, jos haluaisit tulla mukaan Connectiin tai haluat tulla juttelemaan, niin tuu tänne lavan eteen, niin täällä on This is the place to be. Ja vielä teille, jotka teitte ton päätöksen, niin meillä on itse asiassa kaste tulossa 2 viikon päästä. Olisiko 16.3. vai mikä se sunnuntai on tässä 2 viikon päästä? Kyllä varmaan on. Mennään sillä. Niin kaste 2 viikon päästä sunnuntaina, joten jos et ole käynyt kasteella ja siitä on tullut sulle ajankohtaista, me sanotaan usein näin, että se on luonnollisin seuraava askel, kun sä oot ottanut Jeesuksen sun elämään, niin tuu siinäkin tapauksessa tähän lava eteen, niin me mielellään autetaan sua siinäkin asiassa eteenpäin. Yes. Mutta hei, ollaan tulossa tulossa loppuun tässä tilaisuudessa. Ja haluan itse asiassa vielä ottaa hetken. Meillä ei tänään ollut mitään varsinaista rahalahjapuhetta, mutta haluan nostaa antamisen siinä mielessä, että moni on itse asiassa lähtenyt viime aikoina, viimeisten kuukausien aikana niin kuin säännölliseksi antajaksi meidän seurakunnassa. Ja se on hieno asia ja kyllä, sitä voi ihan fiilistellä. Kyllä, sille voi antaa aplodit ja mä uskon, että se on tällainen niin kuin, terve merkki seurakunnasta, seurakunnan kasvusta, siitä, että me kasvetaan Jeesuksen seuraajina, me ollaan sitoutuneita paikallisseurakuntaan, joten toi on upea asia ja se on hyvä meidän tietää. Moni on lähtenyt antamaan, mutta ei painetta, jos olet vierailemassa tai muuta, mutta jos sä koet, että tämä seurakunta on sun koti, niin tuolla screenille myöskin tulee antamisohjeet ja näin, mutta upeita asioita tapahtuu meidän seurakunnan keskuudessa ja God is on the move, niin se on mahtavaa. Mut hei, siinäpä taisi olla tämä setti ja voisin vielä rukoilla sun tulevan viikon puolesta ja sen jälkeen otetaan vielä ihan viimeinen biisi. Ja tosiaan tilaisuuden jälkeen voit tulla tähän rukoiltavaksi. Meillä on myöskin rukoustiimi tuolla sivussa, niin jos sulla on jotain rukousaiheita, voit mennä sinne rukoiltavaksi. Haluan rohkaista siihen ja yläkerrassa on pientä purtavaa myöskin. Mutta mä siunaan vielä teidän tulevan viikon. Kiitos Jeesus tästä tilaisuudesta. Kiitos tästä sanomasta, jonka Petteri jakoi. Mä rukoilen, että kasvataanko se hyvä hedelmää meidän sydämissä ja meidän elämässä. Mä rukoilen, että se sanoma saisi jäädä elämään meihin ja että se voisi näyttää joltain meidän elämässä, meidän arjessa. Kiitos Jeesus. Mä rukoilen myöskin jokaisen kohtaamisen puolesta tulevalla viikolla, opiskelupaikoilla tai työpaikoilla. Mä rukoilen, että me saataisiin olla suolana ja valona siellä, missä me ollaan ja saisi olla heijastamassa sun rakkautta, sun armoa, sun valoa tähän maailmaan. Kiitos Jeesus. Sun nimessä me rukoillaan. Amen. Amen. Essi, lidas. Musta tuntuu, että meikä on odottanut tätä vikabiisiä nyt varmaan 3 ylkkäliidiä putkeen, koska se on joka kerta canceloitu. Koska meillä on ollut niin hauskaa ylistää, että ihan muuten vaan, mutta nyt meillä on niinku superhauskaa, koska tänään me saadaan se. Meikän iskä on jo eturivissä ihan valmiina. Tän mä luulen, että oikeasti kaikki ehkä jopa niinku tietää. Nyt mennään klassikoiden äärelle. Okei, let's hit it.
mutta me jatketaan jutustelua tuolla ja tulkaa ensi viikolla. Täällä jatkuu bileet ja silleen.